Tuomari keskeytä, saatana. Hyvä. Hetken kuluttua kuvi Jussi Pirttikangas. On kyllä niin pelottavan näköinen kaveri, kun mä ollaan valta luonteelta erittäin lempeä ja lepposen ukko, mutta jotenkin Pandeana naamalla, niin kyllähän, ja pistävän katse sieltä, niin kyllä Nyt siitä tuli todella vahva isku. Vastielin ei tässä ollut mitään. Nimenomaan. Sieltä aletaan viljelee nyt ikävää takajalkaa. Kinutta. Ihan varmasti tietää, koska se osuma tuli. Nyt tulee aika vaarallista tämmöstä. Oi, todella hyvin vartalo lyötä. Oi! Siinä Dennis Mahmoud, mutta Jussi pystyy puolustamaan. Nyt täytyisi Jussi. Sieltä tuli kovaa lyöntiin. Ammatsuojat lentää. Tässä kulmauksessa meillä on kokenut 41-vuotias 182-senttinen tyrmäyskone. Hän on kolminkertainen vapaaottelun Suomen mestari, kaksinkertainen tainyrkkeilyn Suomen mestari. Suurin osa hänen voitoistaan ovat tulleet kovilla tyrmäyksillä. Eilähän ne piti olla siinä 70 pintaa, eli kyllä tankkaukset kun tehdään, niin painoa nousee. Puolalainen lähtee liikkumaan alta pois, vetää tuommoista alapotkua ja sieltä Jussi hirveä pommi. Ja noi on pelotteita, mitä varmaan puolalainenkin alkaa. Jussin pohkeet. Puolalainen hakee, leuka pystyssä tulee ja ne on niitä paikkoja, mihin Pirttikankaan pitää. Siinä oli kyllä valtava heijari taimaisella kädellä puolalaiselta, tuommoinen yliolan koukku ja sitten taas potkuja tonne jalolle. Pyssi vetää yläpotkuja, selkeä kovaa ja pystyy väistämään. Ja nyt lyödään ristiin ja tämä on se mitä yleisö odottaa puolalainen. Molemmilla kolisee. Ja meneekö vähän iskarit pohjaa Kiakowskille? On Pirttikangas se mies, joka rauhallinen pitkä luvunlasku puolalainen näyttää, että Jatkuu. Ja nyt Jussi kyttää, lyödään ristiin. Jussi vetää ja siitäkö se kädet sinne? Siinä